No niin, tänään meillä olisi tarkoitus sitten kasata tää tuplapyttysen PV:n moottori. Jos se ei jollekin ole tuttu konsepti, niin klikkaa tuosta ylhäältä, laitetaan linkkiä vähän sen videoihin, missä se on ajossa. Eli täällä meillä on nyt moottorilohkot. Siellä on toinen on ihan kokonaan PV:n lohko ja toinen on sitten sahattu tommonen vaihelaatikko pois. Siinä on pelkkä kampikammi ja sitten on toisessa ämpärissä on kannet ja kaasarit ja moottorin pultteja ja isolla ja varmaan ylimääräisiäkin osia. Ja sitten kolmannessa laatikossa on koneistamolta tulleet limpun puolikkaat, mitkä pitää nyt sitten kasailla. Täällä on akseleita ja muita, niin jos saataisiin ne kasattua, niin saataisiin tänään käyvä moottori. Ei muuta, aletaan levittelee vähän kammoja ja katsotaan sitten lisää. Meillä on näköjään vielä tuolla varaston puolella, ne pitää käydä hakemassa sieltä hyllyltä. Siinä olisi nyt palikat niin kuin oikeassa järjestyksessä. Siellä on kampiakselien yhdistys. Nämä pitää prässätä vielä paikalleen, mutta yhdistys on tapahtunut. Siellä on pultti ja se on halkaistu tuosta. Hei, morjes. Niin täällä on kiilaura. Nyt ei ole kohdapäin. Ja ne on niin kuin tuossa on yläpuolella ja tuolla alapuolella. Ne on 180 astetta toisiaan vasten. Niin sillä pitäisi sitten saada vastakkaiset iskut. Ja nämä pystyy sitten pultit kiristämään, kun ne on tuolla lohkojen sisässä, niin tuosta tuosta päältä päin kuusiokolo avaimella kirraamaan. Mutta nyt mä lähden hakemaan ne pytyt tähän vielä ja katsotaan noita kissa pihalle ja prässätään noin limput kasaan ja oikaistaan ne. No niin, nyt mä otetaan tuosta yhdet limput siitä mukaan. Otetaan vaikka näistä. Eli meillä on nyt tässä kampuran lohko, missä on tappi puoliksi painettu toisen sisään, että se ollaan saatu purettua. Siellä laitetaan kiertokanki. Ja toinen puoli lohkosta tuohon päälle. Nyt meidän pitäisi painaa sitten tämä tappi tän roskan läpi. Nyt vähän näyttää siltä, että meillä loppuu tila. Joten me käännetään se näin päin. Jolloin se on tuolla alapuolella. Painetaan se tästä läpi. Siihen väliin. No se on just. Sitten vaan kokeillaan saada nää nyt suunnilleen
suunnilleen suoriksi, ettei ihan hirveästi tarvisi sitten lopuksi käännellä niitä. Se näyttää. Sinne se uppoaa. Taas vähän sen kurkistetaan. Näin ne sitten menee loputkin. Vaan painaa sinne ja katsotaan miltä se aukaisi. Joo. Toi on nyt siellä puoliksi mennyt. Vaan pitää painaa loppuun asti ja sit pikkasen painaa vielä tuota syvempää, että tää nyt on veivi ihan juntturassa, niin painaa sitä vähän lisää, niin saadaan nää limput vähän irti osissaan, niin tää pääsee heilumaan. Pyörimään normaalisti. Eli ei muuta kuin jatketaan vaan ja katsotaan kohta millä näyttää. Noin, nyt kun se on saatu pohjilleen, niin siitä jää kuitenkin vähän sen vaan pien pykällys. Otetaan tuosta 10 millin tuollaan pitkä hylsy, kun ei muuta nyt saatu olemaan, niin tuohon ja painetaan se sieltä vähän takaisin päin. Saadaan se viimeinen sitten kohdalle. Näin. Nyt kun on prässätty tää tappi tähän paikalleen, niin tähän on lihvannut tän koko kampuran ihan umpipuuhun. Eli kun mihinkään. Kävin tekasemassa tämmösen. Tää on niinku i-palkki. Sen verran just paksu, että tää menee tänne limppujen väliin justiinsa. Leikkasin siitä tollasen palikan pois ja nyt me saadaan tää tuosta tuohon kolseen ja voidaan prässätä tosta ihan vähän sen takaisin päin, niin saadaan tää takaisin liikkeelle. Eli seuraavaksi tonne prässiin ja puristellaan. No niin, nyt se on siellä paikallaan. Siellä on taas tuo 10 millin pitkä hylsy. Ja sit koitetaan varmasti vähän nitkauttaa sitä. Noin. Sen verran liikahti, että se on nyt tarpeeksi. Se ei tarvi kuin ihan sen, että se liikahtaa, niin tää vapautuu täältä ja se on valmis. Näin. Nyt meillä on toinen puoli valmis. Toiselle sama hoito. No niin, nyt meillä on molemmat kampurat paketoitu. Siinä nyt tulee se melkein sitä vaikein vaihe. Eli millä nämä limput saadaan niin linjattua kohdalleen. Ettei ne ole, että toinen on paikallaan ja toinen on niksahtanut muutaman asteen vinoa. Silloin se alkaa täristämään ja rikkoo koko paskan. Normaalistihan se laitetaan molemmista laakerikauloista pukkien päälle ja mitataan heittokellolla molemmista päistä. Mut kun meiltä puuttuu tästä keskimmäinen, niin se on vähän haasteellinen. Me voidaan käyttää tätä tulevaa tappia. Meidän pitää vaan asentaa se toiseen puoleen ja
mitata se, hei, kellottaa se. Ja sitten ottaa pois ja laittaa tuohon toiseen ja kellottaa se ja toivoo, että kun se kasataan tuonne lohkojen sisään, niin se pysyy samassa. Sitä varten on askarellut tällaisen pikasen mittauslaitteen. Siinä on ihan vattarautaa, niin kuin on pohdittu reijät ja siinä on pultit läpi ja sitten siinä on laakerit, minkä päälle sitten kampura tulee tohon ja tämä on sen verran pitkä täältä, että tähän saadaan magneettiset mittakellot, jotka on kutakuinkin täällä. Näitä tarvii 2 kappaletta. Tämmösiä. Voi laittaa vaikka linkkiä, mistä tämmösiä mittakelloja. Nää jostain joku on siellä jonkunnäköinen tarkkuustodistus olevina. Eiköhän nää jotain kiinalaisia mittalaitteita ole. Laitan vaikka linkkiä tohon alle siihen laatikkoon, että mistä näitä voisi vaikka löytää. Ja tuolla on ihan ei mitään sen kummempia. Jotkut vaan, olikohan peräkärrin pyörän laakerit. Niitä oli hyllys muutamat ylimääräiset, niin laitoin tuohon. Sitten se on vaan hitsattu tuohon paikalleen. Sillä pitäisi koittaa nyt tasapainottaa tuo akselistopaketti. Optimihan olisi, että saisi ton koko paketin kerralla siihen, mutta meillä ei nyt ole ton kummempaa käytössä, niin tolla mennään.